Heippa hei! Mun pikkuherran synttäriviikkoa tämmöisellä Student Planningin synttäripoikakitillä. Tää oli alun perin mulle tehty semmonen limited edition kitti, mutta koska kauppias oli sitä mieltä, että muutkin vois ehkä haluta tätä kittiä, niin hän teki siitä sitten semmosen uudelleen suunnitellun kitin. Se on ihan aavistuksen erilainen se, mitä sieltä kaupasta saa, mutta tää on holofoililla, eli siis huuhuhu. Ja mulla lisäksi on tossa tommosia holofoili-klitterisuikaleita, tai holofoili-suikaleita, ja sitten on noita glitter-overlay-juttuja. Ja tässä on tää mun valkoistus, Tombone Hydro jotakin, en muista, mutta mä linkkaan sen tonne alas, jos mä muistan. Ja tää on siis ihan puhdasta rakkautta. Tää on niinku... Toi toimii 97% hetkistä, kun mä käytän sitä. Jep. Ja kitistä totta kai mä yritin käyttää niin paljon kuin mahdollista, koska se on sininen. Ja mä en ihan hirveästi välitä sinisestä kitistä. Ja mä en ilmeisesti osaa laskea päivämääriä. Mulla oli tossa semmonen hetkellinen... Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Mitä hemmetin numeroita mä tästä oikein otan? Mutta nää on myös Student Planningilta ja nää on myöskin holofoililla. Ja niin, tän kitin kanssa oli semmosia pieniä jännitysmomentteja. Alun perin, kun mä pyysin, että voisinko mä saada tän kitin, niin ensin kesti jonkun aikaa, että kauppias saisin tehtyä. Tietenkin ymmärrän täysin, mutta mulla rupesi iskeä semmonen paniikki. Joten mä tilasin semmoisen backup-kitin, ja tää tuli sit 2 viikkoa ennen kuin se backup-kitti. Et, joo. Ja sitten myyjä oli unohtanut siitä mun tilauksesta noi glitterit ja dekot, ja sitten hän oli tehnyt mulle vielä noi ilmapallot tohon, noi numeroilmapallot, ja niiden tulemisessa sitten kesti. Ne kiersi noin 7 viikkoa. Maapalloa ennen kuin ne sitten vihdoin viimein tippu postiluukosta. Nää on kyllä tehnyt hyvin matkaa. Ja... No, ne tuli ja tietenkin heti pistin kameran akun lataukseen ja olin, että no niin, mä pääsen kuvaamaan vihdoin viimein. Sen takia tää video tulee aika paljon myöhässä. Yleensähän mulla tulee se keskiviikkona, mutta nyt kun mä tätä voiskaan äänitän, niin nyt on perjantai. Mä en tiedä, kerkeekö tää vielä tälle perjantaille, mutta... Se ei haittaa. Elämä on tällaista joskus ja tää kesä tulee muutenkin olemaan vähän videoiden osalta ehkä semmonen epäsäännöllinen, koska meillä on kaiken näköisiä suunnitelmia, niin mä en tiedä sitten miten paljon kerkee kuvailla ja muuten, mutta ei anneta sen haitata, vaan nautitaan planneroinnista. Sivusuikale on aika perinteinen, siellä on ruuat, siellä on trackereita ja sitten siellä oli ne postit, mitä mä olin saanut. Nää glitteri, tai ei, nää ei oo glitterisuikaleita, nämä on foilisuikaleita. Nää saattaa näyttää aavistuksen tapetuilta, ihan johtuen siitä, että mun mies kaatoi mun tarrojen päälle muutama päivä sen jälkeen, kun mä olin ne saanut, niin se kaatoi vesilasin. Ja totta kai mä kuivasin ne, mutta niin, no, mutta mä sain pelastettua ne toimii, niin se on tarrapinta vielä ja kaikki muuten ihan fine. Jos taustalta kuuluu ääniä, älkää hätäilkö, se on minun lapset. He eivät ymmärrä sitä, että puhelimeen ei saa laittaa ääniä täysille, kun pelaa jotakin. Mut joo, aloitetaan maanantaille kahvikuppi Rose Colored Rose Shadow Collection. Se on se kauppa. Tommonen, siinä on ruusukulta foilia. Ja sitten mä lakkasin mun kynnet ja hoidin tiskit Jeminan tai Sinikara Stationeryn tommonen tytsykkä tonne noin. Ja sitten Student Planningilta film- ja kameratekstit. Sitten mä laitoin tollasen kenkä fullboxin. Ja mä rakastan ihan suunnattoman paljon tätä kittiä. Nää foilit on ihan tosi ihanat. Ja holofoili on mun... tämänhetkinen lempparifoili, ihan siitä syystä, että siinä on niin monta eri väriä ja se sopii oikeasti mihin vaan. Alaosaan tuonne mä laitoin noi telkkarisuikaleet, ihan siitä syystä, että mä saisin käytettyä edes muutaman tarran siitä arkista. Ja tota, tossa nyt näkyy toi glitterin overlay-juttu. Ja se on semmonen semimatta, että se ei täysin päästä sitä alla olevaa väriä läpi. Ja
ja tota, sit siinä on noi foilatut roiskeet. Toi telkkaritarra tossa on Libby & Colta, ja tota, maanantaina mun mies oli käynyt sitten Elisalta hakemassa minun pikkuherran synttärilahjan, tai meidän pikkuherran synttärilahjan. Hän sai nyt puhelimen. Mun mielestä 7-vuotias lapsi ei tee puhelimella yhtään mitään, mutta niin. Se oli nyt tämmönen pakkohankinta kesälomareissuja varten, että jos toi haahuilija lähtee haahuilemaan jonnekin, niin hänellä on puhelin, hän voi soittaa, ei tuu paniikkiä. Ja reissuilla hän on sitten hiljaa siellä auton takapenkillä ja muualla, että ei tule tylsää, kun isoveljet pelaa omilla puhelimillaan. Se kulta foilattu Happy Dian Me Time-tarra mahtuu just sinne. Ja toi Plan-juttu tuossa tiistailla, niin se on myös jostain Happy Dian arkista muistaakseni, ja se on jostain freebiestä. Kahvi tuolla ylhäällä tiistaina, se on Student Planningilta. Mä käsin ihan mega paljon Student Planningin tarroja tällä viikolla. Varmaan siksi, että mä oon viime aikoina siltä paljon tilannut noita pikku arkkeja, ja on sitten niitä semmosia, mitä tarvitsee. Tiistaina, siellä joku saattaa huomata, mä ihan vahingossa, en tiedä mitä tapahtui, varasin meille, naapurit paiskoo ovi, toivottavasti se ei kuulunut tossa videolla, niin ihan vahingossa varasin meille reissun Tallinnaan. Me ei olla käyty pitkä aikaa lasten kanssa laivalle, niin mä ajattelin, että se voisi olla ihan kivaa viedä lapset laivalle. Joo. Viime kesän jälkeen mun esikoisen piti kirjoittaa 7 A4-sivusta sivua kesälomasta. Vai olikohan ne vähän pienempi kuin A4, mutta kuitenkin aika paljon piti kirjoittaa 7 sivua. Vai oliko peräti 10 kesälomasta? Tänä vuonna ainakin on jotain kerrottavaa. No ei. Mut joo. Mun keskimmäinen kaatui pyörällä, niin kuin tosi pahasti se tuli ihan silleen verta vuotavana kotiin. Hänellä on kyllä puhelin, mutta eihän hän sillä puhelimella soita, että hei apua, minä olen kaatunut ja minuun sattuu. Me katsottiin Nailed It mun 2 pojan kanssa ja naurettiin ihan siikana, koska oikeasti ne kakut ja muut on ihan sairaan rumiin. Ja sitten illalla mä soitin mun enolle siitä, että ollaan tulossa sinä ja sinä päivänä suunnilleen siihen ja siihen kellon aikaan, että please. Niin olkaa hereillä ja valmistautukaa siihen, että täältä on tulossa 6 käymään. Mut joo, keskiviikkona mä olin ilmeisesti tehnyt ihan mega hyvää kylmää jääkahvia. Voiko olla lämmintä jääkahvia? Tosi hyvää, koska mä olin erikseen vielä oikein maininnut siitä, että se oli ollut tosi hyvää. Joten totta kai mä sitten kopioin sen suoraan tuohon planneriin. Toi rusetti on Strawberry Lime Designilta. Ja mä laitoin sen tohon sen takia, koska mulla ei oo mitään palapelitarroja. Nyt melkein tekisi mieli ehkä tota, jostakin etsiä, että mistä saisi tommosia palapelitarroja, että voisit käyttää niitä. Me ollaan tehty lasten kanssa palapelejä lähinnä niin, että mä teen ja sit ne vaan miettii siinä vieressä, mitä ne tekis. Tosi kivaa. ehkä ne jossain vaiheessa tajuu, että hei, niitä paloja voi laittaa sinne. Noi siniset jutut tuossa päivän lopussa, tai keskiviikkopäivän lopussa, on Lino Spotsilta. Mä laitoin niitä tuohon nyt vaan sen takia, koska mun piti saada täytettyä toi jollakin. Mulla ei ollut mitään, mä en tehnyt mitään tuona päivänä. Me tehtiin vaan palapeliä mun lapsen kanssa, koska se ei voinut kävellä sen jalkansa kanssa, kun se oli satuttanut sen edellisenä päivänä. Niin me vaan tehtiin palapeliä ja hengattiin ja taidettiin katsoa toinen jakso, vielä neilittiin, mutta mä en ole kirjoittanut tuohon. Niin mä laitoin sen siihen, koska mä katsoin YouTubesta meidän matkakohteista videoita. Ihan silleen niinku binge-meiningillä, koska tota, mulla ei ollut muutakaan tekemistä. Torstaille tommonen puoliboksi, tossa on foilia, mä yritin vähän saada sitä näkymään, mutta mä en ihan saanut. Tää on taas luonnonvalossa kuvattu iltavalossa, joten, ja se tulee tosiaan mun selän takaa, niin se oli välillä vähän vaikea toi foili saada teille näkymään, mutta mä toivon, että nyt saatte nauttia tästä foilista ihan tarpeeksi. Mies ainakin editoidessa sanoi, että kyllä täällä ainakin kimaltelee ihan hyvin. Mut joo, tohon meni tohon torstaille ehkä toi mun lemppari fullboxi. Noi makaronsit on niin ihania ja toi foili noissa, niin oh my god. Ja niin paljon kuin mä tykkään näistä tämmöisistä teksti viikonloppujutuista, niin nää on kyllä, ne on niin ohkaisia. Mä pelkään aina, että mä rikon, koska näissä tarroissa on niin hyvä liima, että ne jää aina kiinni tosi hyvin ihoon ja
pinsetteihin, mutta mä sain sen siihen ehjänä, se ei revennyt kertaakaan. Happy Dialta tommonen ruokaostos tarra tohon noin, ja sitten puoliboksi tollain pystyyn tonne torstain päälle, koska torstai oli sit aamupäivän jälkeen semmonen, että mä en jaksanut tehdä mitään, mulla oli tosi laiska olo, ja jossain vaiheessa mä huomaan, että toi on vähän vinosta, ja mä yritän vaihtaa sitä suorempaan, kun mä repäsin sitä tarraa, joten se jää noin vinoon tohon noin töttöröä olkoot. Toi Sebra meni ihan siitä syystä tohon, että siinä palapelissä, mitä me tehtiin ton mun pojan kanssa, niin siinä oli Sebra. Ihan sen takia mä laitoin sen tohon, koska mä en keksinyt mitään muutakaan, millä mä merkkaisin sen. Ja sitten mä katsoin planeerivideoita YouTubesta ihan siis varmaan tunnin. Ja perjantaina minun pieni herrani täytti 7 vuotta, ja se oli hieno hetki. Häntä jännitti ihan hirveästi, että hän täyttää 7, ja ties, että varmasti saa jonkun synttärilahjan, ja sitten oli kaverisynttärit vielä tona päivänä. Mä sain AliExpress-tilauksen tona päivänä, joten mä merkkasin sen tohon noin. Ja sitten tuossa boksissa on myös foilia, ja siihen vaan kirjoitan, että kaikki juhlajutut valmiiksi. Lapset tuli siinä iltapäivällä, olisiko joskus 4 aikaa. Ja pojat istu tuossa sohvalla, oli siinä yksi tyttökin, istu tuossa sohvalla herkuttelemassa ja hän katsoi leffaa siinä ja mä istuin tässä, missä mä nyttenkin istun. Mä tein siinä palapeliä samalla, kun mä vahdin niitä lapsia. He ovat aika eloisia ja liikkuvaisia, joten mä en voinut jättää niitä vahtimatta, vaikka mun oli tarkoitus, että mä menen omaan makkariin piiloon viikkaamaan vaatteita tai jotain muuta, mutta en mä voinut jättää niitä vahtimatta. Ja sitten tonne perjantain loppuun vielä katsottiin Once Upon a Timea lasten kanssa. Tää on tämän mun 7-vuotiaan ihan lempparisarja. Hän rakastaa sitä ihan suunnattoman paljon. Ja jännimmissä kohdissa se kiipeä sitten kainaloon, mutta niin. Ja lauantaina mun aamupalani koostui vesimelonista ja kahvista, koska miksipä ei. Se on tommonen hyvä tasapainoinen aamupala. Ja meillä oli talkoopäivä, joten siitäkin senkin kannalta vesimeloni oli loistava valinta. Oli nälkä ja tunnin jälkeen, kun oli tuolla pihalla harvoinut ja lakassut ja pistänyt rojoja. Mut joo, ilmasta ruokaa, mitäpä sen eteen ei tekisi. Ja sit tapahtui jotain ihan mystistä. Mä tilasin itselleni Pujo-kirjasen, en tiedä mikä sen nimi on, mutta siis jonkun semmosen. Ja se tulee ensi viikolla. Siitä sit lisää joskus. Mä en oo ihan varma tästä, että onks tää fiksu veto. Ja sitten lauantai-ilta me käytettiin leipomiseen, koska sunnuntaina oli Minien mummikummisynttärit. Ja tänne tulikin sitten, tuli mun kavereita ja tuli lasten kummeja. Ja mun äiti tulee sitten jo näin toisena päivänä, kun niillä oli lattiaremppa menossa, niin he eivät päässeet valitettavasti paikalle. Mutta ei se haittaa, sunnuntai aloitettiin isolla kahvilla ja sitten leivottiin vielä vähän lisää. Ja koristeltiin kakut ja laitettiin olkkarikuosiin, eli siis siirrettiin ruokapöytä ja täytettiin se kakuilla ja muilla. Mä ensimmäistä kertaa elämässäni tein vegaanisia kakkuja. Ja mä oon vieläkin häkellyksissä, miten hyvin ne onnistui, miten helppoa se oli ja miten hyvän makuisia ne oli. Älkää käsittäkö väärin, kukaan ei. Siis mä olen todellakin avoin kaikelle, mutta mä en oo ikinä leivonut ilman kananmunaa aikaisemmin. Tää oli mulle hieno hetki. Ja porkkana kakku vegaanisena on parempaa kuin ei vegaanisena. Mun ystävä oli tehnyt ihan mega hienon yksisarviskakun. Jos mun mies osaa, niin se tulee pärähtämään tohon videolle oikeaan reunaan. En tiedä osaako, mutta jos osaa, niin se on siinä. Jos ei, niin ei voi mitään, ette näe sitä nyt. Ja sitten mä leikkasin vielä tommosesta tehtävälistasta tommosen pienen. Mä merkkasin sen, että onko se tää on niin sininen, mutta kun ne juhlat oli kyllä ihan molemmille mineille, niin mä halusin merkata sen sitten vielä erikseen ja peittää vähän tota foilia, mikä oli mulle harmi, mutta ei se haittaa. Mä kestän sen. Tässä on nyt valmis viikko, ja mä yritän heilutella teille, että toi foili näkyis. En mä tiedä näkyykö se oikeesti, mut olkoot. Tässä näkyy vielä kaikki tarrat, mitä mulla jäi, eli siis ihan sika paljon sinistä, eli just sitä väriä, mitä mä en ikinä käytä, mut se ei haittaa, mä keksin sille käyttöä. Näin. Tässä vielä. Whee! Kiitos seurasta. Nähdään taas. Heippa!